osallistuttiin hiljattain Rompet-tapahtumaan, jota varten mä siivosin ja järjestelin tätä taloa monta viikkoa. Ja mä onnistuin myymään pakettiautollisen tavaraa ja mä vein kierrätykseen ja roskikseen monta jätesäkillistä, sellaista tavaraa, mitä me ei enää tarvita. Ja tällä videolla mä nyt käsittelenkin sellaisia oppeja, mitä mä tässä prosessissa olen saanut, minkälaisia oivalluksia mä olen saanut. Ehkä niistä on jotain apua myös sulle. Tiedäthän sen tilanteen, kun sulla on joku epämääräinen esine varastossa ja sä et oikein tiedä, mitä sille pitäisi tehdä. Joka kerta kun sä katsot sitä, tulee sellainen vähän outo tunne, että pitäisikö toi nyt säilyttää vai pitäisikö siitä hankkiutua eroon. Ja jos niin, missä, miten työlästä sen myyminen olisi. Ja sit sä oot lopulta jo ihan uupunut ja sä et jaksa ja sä vaan lyöt sen varaston oven kiinni. Jätetään mieluummin tällaiset pohdinnat toiseen päivään. Tää on just se ensimmäinen oivallus on se, että epämääräinen tavara vie energiaa ja se vie niin kuin mielestä tilaa. Jos sulla on kaikki järjestyksessä ympärillä ja sulla ei ole niitä esineitä, jotka aiheuttaa tällaisia pohdintoja, niin on jotenkin paljon selkeämpää. Sulla on aikaa muille ajatuksille. Joten kannattaa tunnistaa se, että roina voi viedä myös mielestä selkeyttä, ei pelkästään niin kuin siitä fyysisestä ympäristöstä. Ja tämä ei tarkoita sitä, että jos sulla on paljon tavaraa, että se olisi automaattisesti jotenkin huono asia. Jos sä rakastat niitä tai edes pidät niistä tavaroista ja ne tuottaa sulle iloa tai ne on jotenkin mielenkiintoisia, niin siitä vaan eihän se ole mikään huono asia sinänsä, että ihmisellä on paljon tavaraa. Mutta jos ne on semmoisia epämääräisiä, joille ei niinku oikein tiedä, että mitä niille pitäisi tehdä, niin silloin kannattaa ehkä miettiä, että olisiko aika karsia niitä. Kun me käytiin läpi näitä meidän tavaroita, että mitä me pidetään ja mitä me myydään ja niin poispäin, niin me päätettiin, että me otetaan semmoinen periaate, että joko tälle keksitään joko käyttötarkoitus tai sitten siitä luovutaan. Eli se käyttötarkoitus voi olla ihan vaan sekin, että mä haluan säilyttää sen tunnesyistä tai että mä haluan säilyttää sen mun lapsenlapsille, ja josta siis ei ole mitään tietoa, mun lapset on vielä ihan kouluikäisiä. Sekin on ihan hyvä käyttötarkoitus. Mutta jos se esine on vaan siellä varastossa ikään kuin, epämääräisesti olemassa, niin silloin me päätettiin, että sille joko keksitään käyttöä tai sitten se laitetaan menemään. Joidenkin esineiden kohdalla kävi niin, että sitä alkoikin nähdä ihan uusin silmin, että mitä tälle voisi tehdä. Ja varsinkin sen jälkeen, kun ensin oli ajateltu, että me myydään tämä, sitten kun se ei mennyt siellä Rompet-tapahtumassa kaupaksi, ja jo siellä myyntipöydällä, silloin kun ne oli siellä torilla myynnissä, niin sitä alkoi katsoa, että hei hitsi, että mä en ehkä sittenkään halua myydä että mä haluaisin säilyttää sen. Yksi oli sellainen vanha taulu, jonka mä olen ostanut aikoinaan pelkästään sen kehyksen vuoksi, koska siinä on tosi kaunis vanha kehys. Sitten ei kuitenkaan oltu saatu aikaiseksi, että siihen olisi vaihtanut jotain toista kuvaa. Ja se oli yksi niitä esineitä, joka ei mennyt kaupaksi. Ja mulla entisestään vahvistui se, että mä kyllä todellakin haluan säilyttää tämän kehyksen. Ja mä aion hankkia siihen jonkun semmoisen kuvan, josta mä itse tykkään. Monilla on sellainen ajatus, että tätäkin voi vielä joskus tarvita, joten sitä ei kannata heittää pois. No joo, totta, mitä tahansa voi vielä tarvita, mutta onko se sen arvosta, jos sitä säilyttää 20 vuotta? Että se vie siellä varastossa tilaa sen 20 vuotta. Tietenkin se nyt riippuu vähän sen esineen koosta ja arvosta ja kaikesta. Mutta jos se on arvoltaan
rahalliselta arvoltaan halpa, niin mä en ehkä lähtisi säilyttämään sellaisia tavaroita ihan vaan sen takia, että niitä saattaa joskus tarvita. Jos sä haluat lähteä luopumaan sun esineistä ja alkaa karsimaan sun tavaroita, niin mä huomasin, että hyödyksi on se, että on joku tavoite. Esimerkiksi meillä on semmoset vanhan talon vinokaton alla olevat varastot, hyvin tyypilliset tämän ikäisille taloille, jotka on ollut täynnä tavaraa. Ja sitten mun esikoinen alkoi toivoa, että hänellä olisi vähän enemmän omaa tilaa ja rauhaa. Mulle tuli siitä se tavoite, että mä raivaan siihen toisen varaston päätyyn sellaisen oleskelutilan. Siitä piti vaan sitten saada kaikki tavarat pois. Ja silloin mulla oli selkeä tavoite, että tämän verran tilaa pitää saada. Ja sinne laitettiin patja ja pari tyynyä. Ja nyt sinne mahtuu viettämään omaa aikaa se, joka haluaa. Toinen tavoite, mikä meillä tässä on ollut, on se, että me päätettiin perustaa matkakassa, tämmöinen perheen yhteinen matkakassa. Kun jotain myydään ja sitten se raha laitetaan sinne kassaan, niin se on tosi motivoivaa. Voi vaikka ajatella, että kun mä nyt myyn tän ja tienaan 10, niin sillä rahalla mä vaikka siemailen cappuccinoa Italiassa. Se kannustaa ihan eri tavalla myymään omia tavaroita. Meillä kaikilla on erilainen taloudellinen tilanne, mutta mun periaate on se, että jos se esine on halpa, jos se ei ole mikään sellainen erityinen, jos sen arvo on sanotaanko nyt vaikka alle 5 euroa, niin mä vaan lahjoitan sen pois. Mä en jaksa ruveta ainakaan yksittäin niitä hinnoittelemaan ja myymään. Siinä on hirveä säätö jossain Facebook-kirppiksillä ihmisten kanssa viestitellä, niin sellaisia mä en sitten rupea myymään ollenkaan. Kun myy tavaroita, kannattaa myös ottaa huomioon se, että sen hinnan pitää olla sellainen, että se on sille ostajalle löytö. Jos siis todella haluaa päästä siitä eroon ja varsinkin nopeasti. Mä just myin sellaisia jotain merkkivaatteita, todella, siis käyttämättömiä merkkivaatteita, todella halpaa hintaa ja ne meni aivan salamana kaupaksi. Ja mä sain siitä sen ilon, että mä sain niistä edes jotain rahaa, pääsin niistä nopeasti eroon ja ostajille oli hyvä löytö. Sitten mä oon tänä kesänä tehnyt myös uusia hyviä kirppislöytöjä, eli mun kokonaistavaramäärä se on toki vähentynyt, mutta on tullut myös jotain lisää. Mutta mulla on ollut tosi hyvä mieli näiden löytöjen tekemisestä, kun mä olen ensin dumpannut pois kaikkea tarpeetonta. Mä esimerkiksi löysin ihanat teepannut, aivan mielettömän hyvä löytö. Mä löysin uusia kahvikuppeja, siis vanhoja uusia, jotka oli vaan niin kauniita ja niin edullinen löytö, että oli pakko ostaa. Ja sitten mä olen ottanut käyttöön mun vanhemmilta tulleita tavaroita, esimerkiksi lautasia ja jälkiruoka-astioita. Semmosia, että meillä oli niille käyttöä, tarvittiin just sen tyyppisiä astioita. Ja onneksi ne sitten löytyi ilman, että mun piti ostaa mitään mistään. Ja tää tavarasta luopuminen on ollut mulle semmonen myös symbolisesti tosi iso juttu ja tuntunut ihan mielettömän isolta voitolta. Koska silloin kun mä sairastuin uupumukseen, mulla meni sen jälkeen monta vuotta niin, että mä en oikeastaan jaksanut tehdä kuin ihan sen minimin. Ja en kovin hyvin sitäkään täällä kotona. Joten tänne ehti kertyä todella paljon kaikkea sellaista epämääräistä roinaa. Ja kukaan meistä ei jaksanut miettiä mitään varastojen siivoamista. Mutta nyt kun mä olen sen tehnyt, niin tuntuu niinku ihan mielettömän hyvältä. Että mä olen sen uupumuksen paremmalla puolella. Että mä pystyin tähän. Mä olen nyt taas sellainen ihminen, joka jaksaa siivota varastoja. Onko sulla hyviä vinkkejä siihen, että miten kannattaa suhtautua tavaroihin? Onko niitä liikaa? Onko niitä sopivasti? Vai onko niitä jopa liian vähän? Ja jos niitä on liikaa, niin miten niistä hankkiutua eroon? Muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!